Voi vitsi kun ahdistaa. Mä oon taas myöhässä. Mä myöstyin taas sitä samasta bussista. Piti josta sinne toiselle pysäkille asti. Mikähän tunti meillä on? Onko sulla matiikkaa vai onkohan meillä sitä työsalissa sitä katastushommaa tänään? Vai alkoiko se ensi viikolla? Jäkää mulla kahvikeitin päälle. Mitähän ne Pekka ja Hanno tuumaa, kun mä oon taas myöhässä? Jäkää mä taas pahasti jälkeen. Missä ne mun haalarit on? Ja onko mä jättänyt ne pukkariin? Voi vitsi. Oli ne täällä kaapissa. Onko nää edes mun? On ne. Hyvä. Vieläkö saa nää kiskottua päälle? Nää ikinä meinaa mennä. Ei vitsi. Mitähän ne tuumaa, kun mä taas myöhässä? Mitähän muut sanoo, jota taas mun takia aloittaa alusta? Jäkää mulla ne turvakengät. Ei vitsi, ne ei oo täälläkään. No, nyt mennään näille. Ja sais nämä jalakaan. Mikähän työsali meillä on? Oliko se ykkönen vai kakkonen vai olisikohan ne täällä? Ei hitto, mitähän ne sanoo, voi vitsi! No niin, ja Korhonenkin viittii tulla paikalle. Ja myöhässä. Eilinkö olit myöhässä? Mikä on syy? Joka päivä myöhässä. No huomenta. Hyvä kun tulit. Ehit vielä hyvin mukaan. Tuutko tähän ryhmän mukaan, niin ruvetaan tekemään katsastustarkistusta vorttiin.